Parahin rakas Celestia! Discords, Kaaoksen Jumala on palannut kivivankilastaan ja tappaa ja murskaa ja pilkkoo kaiken mitä rakastamme. Spike, meillä on tehtävä. Meidän täytyy löytää harmonian elementit. Joo, ihan miten vaan. Hei, lakkas tekkimästä mua sun jutulla! Fluttershy, oletko nähnyt harmonian elementtejä? En löydä niitä mistään. Hei, en oo ikävä kyllä Violetti Hemmo. Pysy poissa vajastani, okei? Haluatko auttaa minua, Rainbow Dash? Mitä vesymiset mulla, niin senkin tyhmä ämmä. Moro. Nyt keksin. Rarity varmasti tietää. Rarity! Rahaa läski persesi ulos ja auta mua löytämään elementit. Ai, minä en ikävä kyllä pysty nyt kultaseni, minun pitää viihdyttää perhettäni. Sun perheessä on yli 30 raitota meksikolaista työntekijää. No totta kai kultaseni, kenet luulet tekevän kaikki mekkoni? He tulevat luokseni, katsovat julisteita ja minä kuvittelin ruoskivani heitä, vaikka en oikeesti ruoski. Vähän niinku vanha perinne. Paitsi että mä ikinä saa lähteä. Tuo ei oikein näytä mukavalta, Rarity. Oi, älähän nyt! Kaikkihan tietävät, etteivät meksikolaiset ole oikeita ihmisiä. Rouva Rarity. Pikku sormiini sattuu, koska olen joutunut tekemään asuja vasten tahtoani. Oi, sinua pikku raukka, onhan kun mami Rarity katsoo ja hoitaa sinut kuntoon. Ei tarvitse kiittää minua kultaa, avuliaisuus on toinen nimeni. Voi ei. Kovia aikoja luvassa minulle. Minä tosiaan olen maailman kaunein olento koko Questriassa, eikä kukaan muu pysty vertaamaan itseään minuun. Neiti Rarity, minulla on todella kova janu. Ole hyvä, kulta. Milloin te maksatte meille, neiti Rarity? Ai, olen pahoillani kultaseni, mutta en ymmärrä mitä puhut. Sinun täytyy oppia puhumaan englantia, jos aiot selvitä tässä maassa. Oh hei Fluttershy, minä teinkin sinulle juuri kauniin mekon. Ehkä nyt et näytä ollenkaan tiskirätiltä. Hei, pysy tässä vajastani! Kyllä se olen minä, kaikkein jalomielisin poni koko ponivillessä. Revolution. Olen pahoillani kulta, mutta en täydellisesti ihan ymmärrä tätä teidän iljettävää takokieltänne. Vallankumous. Sitä minä juuri pelkäsin! Tuokaa kaikki neitsyytenne! Hei, ikävä kyllä en oo... Joo, ihan...